Sitähän sä kysyt. Joo, ihan totta. Mä tykkään pakanosta, oikein kireistä pakanosta mä tykkään. Se on oikein semmonen kireä ukkeli, niin se ei haittaa, voi tulla niin kuin Sorvankylän pikkasen kappelin alaisuuteen. Me otetaan kuitenkin sinne omaksemme. Meillä on ihan semmoinen omanlainen meininki siellä ja voit täältäkin niinku, meillä on messuja, hei ihan totta, säkin siellä, tuu messuun. Joo. Kyllä. Meillä on Sorvankylässä jumppaseura, tämmönen kuin Lärvän Kytinä. Me hikoillaan siellä settien kanssa. Mäkin sain nyt kun on ollut näitä jääkiekkoaiheisia juttuja ja muuta kaikkea, Suomi voitti kultaa ja muuta, niin mä en kuule, aikoinaan toi Jutila kävi siellä. Hän on tamperelainen. Timo ja Jutila tuli Lärvän Kytinään, kuulkaa, meillä oli tämmöiset muistelutreenit. Kun me on tehty kaikkea urheilua, niin mäkin sain suuhuni kerran ton Timon hokkarin. Varjelle sit on videokin.